Thank you.
kaksi miljoonaa pistää kulttuurista, mistä ei ole mukaan kolmaan edelleen. Pohjoismaiden mestaruuskisojen finaalissa Lontarin kolmasi ja voitti tämän päivän se vastustajansa Harry Erikssonin ja PPM finaali uusilla tänään meillä nähtävillä. Avustaja kehästä Second Sound. Kolmas kerran, round of three. Avustajat kehästä Second Sound. Neljäs erä, round four. Yeah.
Ottelijoiden raikkumat aplodit edelleen.